Tuosta Speedy Gonzales, eli jossa mä olin Hämeen hitain, niin se oli se semmonen yksi, joka on jäänyt mieleen kyllä. No yksi, mikä mua on jäänyt kovasti kaivamaan, on tää sun muusikon ura, koska musta suomalaisia legendaarisimpia hittikappaleita on ollut Hirven metsästys ja sitten tämä protestilaulu. Koska Simo Salminen palaa nyt sitten muusikkona eli laulajana estraadille? En osaa sanoa, ei ole nyt suunnitelmia hirveästi eikä ole niin kuin tämmöistä LP:tä hahmotelmissa, mutta ei sitä koskaan tiedä, voihan sitä. On mulla niin kuin oma sanotus tähän vanhaan Irvinin tekemään lauluun kuin Lievestuoreen Liisa. Mutta en ole vielä uskaltanut julkaista sitä, kun siinä on vähän sellaisia ristiriitaisia ajatuksia siitä Lievestuoreen Liisasta. Mä näen sen ihan eri tavalla kuin Veksisalmi on sanottaessaan tehnyt silloista Lievestuoreen Liisaa. Mutta katsotaan, ehkä se voi jossain vaiheessa tulla esiinkin. No mä haluaisin nyt kuitenkin kuulla, koska Suomessa tämä kirottu taloudellinen matala suhdanne ja lama on vallinnut niin monta vuotta, niin pienen värssyn tästä protestilaulusta. Voisitko esittää? Kuinka pienen? Ihan näin. Se vaan on sillä lailla. Yleisö vaatii lisää. Että tässäkin maassa sitä on paljon mälsää. Ei sitä tarvitse edes paljon kaverilta kysellä, kuva viittii vähänkin tsiikata peiliin. Ja Simo Salminen, viimeinen kysymys. Mitä kuuluu sinun tähän päivääsi? Mitä sä puuhailet nykyään? No mutta kuule, sulla ei aika riitä eikä yleisölläkään. Se kestäisi 8 tuntia, jos mä kerron kaiken, mitä mä teen. Siis mitä mä harrastan ja mitä mä yritän tehdä ja... Mitä? Laula! Kiitos, se oli paras kohteliaisuus pitkään aikaan. Tässä oli Simo Salminen ja toinen Simo. Kiitoksia tästä mukavasta vierailusta ja halusit vielä tässä haastattelun lopuksi lähettää lämminhenkisiä terveisiä. Nimenomaan. Minä uskon, että kaikki täällä läsnä olevat ja televisiokatselijat yhtyy minun näihin terveisiin. Nimittäin ne on vasta torstaina menee perille ja se on Katri Helenalle oikein paljon onnea. Kiitoksia Simo Salminen ja nyt sitten Kukka-Maaria on yleisön joukossa ja kyselee vähän näiltä nuorilta, mitä he muistavat X-Baronista vai tietävätkö oikeastaan yhtään mitään? Joo, X-Baroniin on vielä pari minuuttia aikaa. Mun ehdoton spedesuosikkini on Hirttämättömät. Kysellään vähän täältä yleisön seasta. Hei! Mikä on ollut vaikuttavin spede-elokuva sun kohdalla? No en tiedä muuta kuin Uunon kuvat, missä on ollut Härski Hartiainen. Eli Härski Hartikainen on sun suosikki? Eräällään on. Mennään vähän sinne pidemmälle. Mikä on sun spede-elokuva suosikki? Jaa, enpä sitä nimeä muista, mutta jotain tämmöisiä vanhoja todellakin 70-luvun puolelta, niin mun mielestä jos todellakin Uuno ollut nuorena. Muistuuko sulle joku yksittäinen tapahtuma, joka on jäänyt sulle eittämättömästi mieleen? No mun mielestä on jotain tämmöisiä, mitä näitä oli mitä nämä oli, nämä vesisuksi limbojuttuja, ne ilman muuta tämmöisiä speden keksintöjuttuja, niin ne mun mielestä ne oli ihan asiallisia. Joo, täällä on jollain vielä jotain asiaa Hirttämättömistä. Mun mielestä Hirttämättömistä paras homma on, saanko sanoa sen, se on tää. Mennään tonne pusikkoon. Tänne tohon suuntaan. Parasta. Mennään tonne pusikkoon Hirttämättömistä. Ja nyt lähdetään sitten illan ensimmäiseen elokuvaan, eli X-Baroniin. Ohjaus Risto Jarva, Speden lisäksi mukana myös Anneli Sauli, Tapio Rautavaara ja tietysti Simo Salminen. Hyvät naiset ja herrat, olkaa hyvä.